uusi alku. Etteikö koskaan miettinyt? Nyt tuntuu aloittaa joku uusi juttu. Se on monesti aina jännittävää mennä jonnekin. Vaikka koulu ekan kertaa, ei tiedä yhtään millä se on. Mutta ehkä siitä on joku sellainen mielikuva, että millaista tulisi olemaan. Ja millaista on... Miltä tuntuu aloittaa joku uusi projekti. Se on todella mielenkiintoista. Koska mä oon kypsytellut kauan aikaa tämmöstä ideaa, että mä haluaisin aloittaa jonkun uuden projektin. Ja mä oon näitä ylillä on se juttu tehnyt yli 10 vuotta. Paranormaali blogiartikkeleja ja muuta, niin... Mut se on vähän jäänyt semmoseksi. Se on jäänyt se taustaliekin vähän palamaan, niin mä ajattelin nytten. Koska mulla on ollut paljon mun elämässä kaikkea, mun vedetään moneen eri suuntaan ja... Mun unelma olisi tehdä tässä niinku duuni, millä mä pystyn selättämään itse, niin se olisi se hieno juttu. Samaan aikaan mä haluan jakaa ilmaiseksi niinku energiaa ja tiedätkö, tehdä videoita ilmaiseksi myös. Niin mä oon nyt kehittämässä ihan uutta, koska onko teilläkin ollut sellainen fiilis, että nyt me ollaan menossa jotain uutta kohti. Siis ainahan me mennään uutta kohti. Jokainen vuosi on niinku, tiedätkö, teknologia kehittyy, tulee uusia pelejä, tulee uusia systeemejä. Mutta se, että niinku Bashar puhui jossain noissa kanavointivideoilla, jos joku tietää Basharin, niin se puhuu vuodesta 2018. Siitä on muutamia vuosia aikaa, kun se puhui jo siitä, että tämä tulee olla sellainen suuri muutoksen vuosi. Mä en muista tarkkaan, mitä siinä oli, mutta tota... Ja itse asiassa mä en muista, koska se oli se vuosi, kun... Näissä on näissä kanavoinnissa, niin siinä ei anneta tiettyä niinku... mitään tiettyä päivämäärää, vaan semmoinen aikajana. Koska asiat edistyy tältä tavalla, niin itse ei pysty suoraan sanoa, että mitä päivän tapahtuu mitäkin, vaan tällä, että asiat johtaa aina toiseen, asiat johtaa toiseen. Niin siinä puhuttiin siitä, että tämä ensimmäinen kontakti, ensimmäinen julkisempi, virallisempi, isompi kontakti. Ja oliko se tämä Jael-rotu, mikä tulee sen ensimmäisen kontaktin sitten julkisen tekemään. Ja mun mielestä se osui johonkin tähän 2018-2020. Vuoteen johonkin tähän aikalinjaan. Sen voisi kuunnella sen Basharin äänitteen jostain. Ja Crayon on puhunut jotain vastaavaa myös. Jos tiedätte Crayon. Lee Carroll kanavoi Crayonia. Ja sitten Bashar on taas Daryl Ankan. Daryl Anka kanavoi Basharia. Ja Bashar on niin kuin semmoinen isompi kollektiivitietoisuus. Mä en muista sitä, minkä rotusi avaruuslentoinen nyt oli, mutta kuitenkin. Oliko se just näitä Jael-rotuja? Mä en ole ihan sata varma, mutta kuitenkin. Niin hän kanavoi niitä, eli hän antaa sen viestin, joka on semmoinen aika moniulotteinen ja mielenkiintoinen. Se aluksi voi olla vähän jännä, kun se aloittaa silleen, niin kuin tosi silleen nopeasti. Aluksi on tosi rentoinen tila, sitäkin silleen, vielä hieman, tiiäks. Ja mä nyt nauhoittelen yöltä tätä. Ja tätä videoa, niin mä en pysty tässä oikein vetää mitään kauhean hyperimitaatiot siitä fiiliksestä, mutta kuitenkin. Nimittäin noit mä oon seurannut tosi paljon ja Crayonin kanava on tosi semmosia niinku energialatauksia. Että niitä kuuntelee siinä taustalla, mutta sit se oikein niinku ihan kaikkea ei pysty edes niinku tietoisesti kuuntelemaan jotenkin. Ja ne menee välillä vähän sillä yli jotenkin mulla, mutta silti mä oon kuunnellut niitä monia vuosia. Bashari mä en ole vähän aikaa nyt kuunnellut, mutta sillä on kans mielenkiintoisia. Ehkä mä oon vähän kyllästynyt niihin ihan junnut paikalle, vaikka oon fanittanut ja seurannut niitä, mutta se muutos... Onks teillä ollut sellainen fiilis, että nyt on joku muuttumassa? On tulossa joku iso muutos. Mulla on henkilökohtaisessa elämässä viime vuonna... Takaisin viime vuoden kesällä vai koska se nyt oli. Mä en muista tarkkaan ajanjaksoa, mutta kuitenkin niin oli semmonen rankka, tosi rankka kausi. Se on mulla aika henkilökohtainen asia, mutta se oli sen tosi rankka kausi. Mä kävin aika pohjalla henkisesti. Ja sitten se ajoi mut käymään 2 kertaa kirkossa ja tälleen näin, että kävin niin henkisesti pohjalla siinä. Tavallaan koin niin kuin oman pohjani, mitä sitä nyt haluukaan kutsua. Ja monet puhuu siitä, että se kuuluu semmoisiin synnytyskipuihin, että silloin alkaa joku uusi aikakausi. Siitä on nyt se vuosi aikaa ja nyt on vähän ollut semmoista
tuntuu, että mun herkkyystasot on noussut. Mä oon paljon herkempi ihminen, niin kuin jos mä menen vaikka kauppaan, niin tosi paljon huomaa, että ne muiden fiilikset vaikuttaa. Ja mulla on omat sosiaaliset ongelmat, mitä mä koitan työstää eteenpäin, että se on se mun elämän juttu se, että pääsis niistä sosiaalisten tilanteiden kammoista vähän pois. Mä tykkään olla koneella, tehdä yksi juttu ja muuta, ja sitten mulla on kaverit, kenen kanssa mä hengaan, mutta sit jos niin kun menee jonnekin kauppaan ja sit siellä on hirveästi porukkaa, niin jotenkin se energia on silleen tosi jännä. Tai jos mut laitetaan johonkin projektiin, niin mun on tosi vaikea jossain, mä tykkään tehdä omalla jonnekin projektia, mutta jos on joku tietty aikataulu tai muuta, niin sit se on vähän niinku, tykkään siinä silleen niin yksin tehdä, mutta mä tykkään niin tiimissäkin tehdä, mä oon opiskellut sitä tiimityöskentelyä ja muuta, mutta se, että nyt on jonkinlainen jännä muutos kyllä tässä menossa. Oletteko te huomannut, onko teillä se fiilis, että niinku, asiat menee tosi jännän suuntaan, että nyt on käyty niitä kasvukipuja, että on tulossa oikeasti jotain uutta, että on niinku, mä oon nähnyt vähän enemmän painajaisia ja sitten on tullut jotain panikkikohtauksia välillä muuta ja tuntuu, että niissä on joku tarkoitus, tiedätkö, että et se on se kuminauha-efekti, mistä Passari puhuu, että se vetää sut aluksi ihan taakse. Tai se vetää sut, sanotaanko se venytät kuminauhan, se sut vedetään sinne taakse. Sitten kun sit päästetään irti, niin sit se on fum, tiedätkö, nopeasti, tiedätkö, menee asiat eteenpäin. Musta tuntuu, että tämä vuosi on nyt semmoinen, koska nyt mä oon aloittanut tämän projektin, uuden ajan media. Mä oon tässä niinku varmaan 15 vuotta kerännyt tätä informaatiota, kirjoitellut niitä artikkeleja, mutta sitten kattonut tosi paljon videoja. On paljon niin kuin kaikkea, ja sieltä on tullut se kokonaiskuva, tiedätkö, jonkinlainen kokonaiskuva. Mulla on se iso palapeli nyt, että mä pystyn sen niin kuin nyt koostamaan siitä vaikka niin kuin 100 tuntia videomateriaalia. Niin se on se, että meillä on oikeasti se salattu historia. Meillä on salattu tietoa, mitä tuolla on. Ja sen meidän yhteiskunta ja tiedätkö, ihmisyys vaatii sen evoluution seuraavan vaiheen. Ja se ei tule enää olla teknologinen, vaan se tulee olla henkinen evoluutio. Et meidän teknologia on kehittynyt jo niin iso lasteelle, että me tarvitaan se henkinen evoluutio, se, että me pystytään pysyä niin kuin hengissä niin sanotusti rotuna. Et se, että jos pystyy vaikka aikamatkailemaan, tai sitten remote viewing, eli kaukokatselu. Et jos ne on mahdollisia, niin kuin moni puhuu, niin sitten se vaatii sen etiikan ja muun. Se, että jos mä pystyn remotevialla, on vaikka joku, että mikä on suurin keksintö. Ja kerään siihen tiimin remotevialaan yhdessä, että me katsotaan, että se data on niin kuin oikea ja hyvä. Ja niin kuin parhaimmissa kanavoissa, kun noissa remotevialaissa oikeasti niissä on tiimi, ne ei tiedä yhtään, mitä ne kanavoi. Eli jos mä haluan vaikka, että kohde on vaikka punainen Volkswagen, niin mulla on itselleni kuva, missä on Volkswagen, ja sitten siihen kirjoitetaan joku koodi, vaikka A40B7292. Eli ne saa sen koordinaatin vaan. Ja sitten ne rupeaa miettimään sitä, okei, ja sitten se on jostain otettu se kuva, niin ne näkee sen, niin kuin, pystyy näkemään yläpuolelta sitä, ja sitten mihin aikaan, ja ne pystyy, niin kuin, pystyy menemään menneisyyteen tai tulevaisuuteen. Ja tämä on sitä salattua tietoa. Tämä on sitä salattua tietoa, mitä ei haluta tuoda julki, koska ensinnäkin siinä on muutamia juttuja. Yksi on se, että tietyt firmat ja osastot, varsinkin Amerikan ja Venäjän puolella, niin ne haluaa pitää ne ohjat käsissä. Sitten jos kaikki remote viavaisi, niin siinä on vähän semmoista. Ja sitten siinä pystyy vähän niin kuin ne pystyy periaatteessa taistelemaan keskenään. Et kun siinä on se, että kun niitä shakkipalasia rupeaa olemaan yhtäkkiä silleen, että sä pystyt menemään ajassa, niin kuin näkee ajassa taakse ja eteenpäin. Ja niin kuin kohteita pystyy etsiä vaikka, että okei. Ne käyttää, siinä on moni eri juttuja. Mun täytyy tehdä tästä lisää videoita. Mä teen myös remote-viemingistä näistä henkilöistä, jotka näistä kertoo, niin siinä on ihan aika tosi hooseta dataa ja sitä niin kuin FBIt ja nämä isommat hallituksen alapuolella jaostot, tai ne ei itse asiassa ole hallituksen alaisuudessa, mutta osittain niitä rahoittamia, niin niillä on omia sivuprojekteja, missä sit ne monet remote-viavaa. Ja sitten välillä ne taistelee keskenään, että joku rupeaa remontevia vai jotain, niin yhtäkkiä tuleekin porukkaa sit ovella koputtelee, että hei, nyt lopettakaa toi touhu. Koska siinä on myös se just, että kun ne pystyy menemään, silloin annetaan joku tehtävä, että löydät tää kohde ja tää aika ja niin edespäin, niin sä voit katsoa, että okei, koska keksitään tämän vuoden suurin keksintö, niin millainen se on.
Niin sit sä pystyt näkemään sen ja sit sä pystyt pölliä sen keksinnön periaatteessa. Tai sit sä voit remontevia vaan mitä muut remontevia vaan. Elikkä mikä suurin remontevia löytö. Niin sä pystyt löytää sen mitä muut on löytämässä, sit sä voit estää niitä löytämästä sitä, koska sä katsot tulevaisuuteen. Niin sä voit, se menee aika niinku diipiksi se juttu. Ja se, että jos se on mahdollista, ja se on nyt pienien piirien juttuja, ja se on hyvin salattua juttua, ja se on niin kuin hyvin pysynyt siinä nauranaloisuuden ja leffa-skifin alla myös, ja sen teknologian alla, että se on teknologiaa, ja sitten on myös remote viiming, se on niin kuin tekniikka, minkä jokainen pystyy itse harjoittelemaan. Samalla tavalla kuin jos sulla on tavoite nostaa 100 kiloa, niin sä teet sitä niin paljon toistoja ja eri painoilla, että sä pystyt jossain vaiheessa nostamaan, eli sä niin kuin kehität sitä taitoa. Samalta remote viimingissä, ja siihen löytyy tutoriaaleja ja videoita, ja mun on tarkoitus niistä kertoa lisää. Mut se, että tämän kanavan tarkoitus on just jakaa nämä informaatiot tosi niin kuin tiiviissä hyvässä paketissa silleen, ja koska mä oon paljon tehnyt sitä filtterointia, mikä on hörhö ja mikä ei. Ja sit kun mennään oikeasti down deep in the rabbit hole, niin se on aika se woo-woo-setti, niin sieltä se alkaa olekin aika niin kuin todenperäistä, kun sitä tutkii, niin siellä on aina jotain niin kuin hauroja, mitkä on niin kuin siinä totuudessa. Ja sitten on tietty niitä, mitkä haluaa hyötyä vain esimerkiksi rahallisesti. Mutta se, että joku hyötyy rahallisesti asioista, niin ei tarkoita automaattisesti, että se olisi huijaus, vaan monet tekee sitä työkseen myös, että ne jakaa sitä informaatiota. Että ne ei välttämättä enää ole siellä ARA51 tai jossain salaisessa projektissa mukana, vaan kun ne on päässyt sieltä, niin ne haluaa rahoittaa oman elämän sille, että ne on kertonut, mitä ne on siellä tehnyt. Ja tälleen. Ja se, että me ollaan nyt siinä kuplassa, tämä on mun henkilökohtainen fiilis, että me ollaan siinä kuplassa, että tämä on puhkemassa tämä kupla. Ne on pystynyt, jos tämä remontoviivi on mahdollista, niin nehän on pystynyt estämään isompi julkaisu. Sen takia meillä on nähty mitään isompi UFO niin kuin kontakteja tai tämmöisiä, tai ei ole saatu videolla niin kuin avaruusaluksia tai avaruusolentoja niin kuin isommin. On noita aluksia, kaikki löytyy niin kuin YouTubesta, ja sen takia kun ne määrät on niin isoja, niitä ei pysty enää estämään. Mutta se, että jos remontoviivi, niin voidaan katsoa se, että mikä on se seuraava piste, mikä niin kuin tulee avaa sen, että kaikki tietää, että se onkin julkista, ja sit tulee se muutos. Mä kerron sitten muutokset kohta, mikä se muutos tulee olemaan, mutta se, että ne on pystynyt pinpointtaa se piste, että okei, nyt tämä ryhmä aloitti sen tänä päivänä täällä paikassa. Okei, sitten ne estää, että se ei tapahdu. Esimerkiksi ne voi, vaikka päivä ennen joku niiden henkilöstä tuleekin sitten kipeäksi, niin ne ei sit, se ei koskaan se projekti lähdekään startti alkuun. Ne pystyy pinpointtaa tiettyjä juttuja, mutta se, että kun me ollaan kokeillut, meillä on niitä palapelinpalasia, jokaisella on niitä palapelinpalasia. Ja kaikilla on se fiilis vähän, että se on, ja sitten niinku, silti kaikki vähän epäilee, koska ei olisi tullut mitään semmoista isompaa niinku juttua, mutta meillä on niitä palapelinpalasia joka puolella. Niin pointti on se, että me ollaan nyt menossa siihen vaiheeseen, että siellä on niin paljon niitä palapelinpalasia, että se kupla puhkee ihan just. Tiedätkö, ne ei pysty estämään enää sitä kuplan puhkeamista, koska se on niin heikko jo, että se luhistuu kasaan itsensä ja sitten se totuus tulemaan julki. Koska mä oon tutkinut tätä infoa kauan, mulla on ollut se fiilis, että hei, kyllä avaruusolennot on todellisia. Sitten mä oon tutkinut aina info niin paljon, että okei, mä oon vähän skeptinyt, että okei, tää voi olla bullshit. Mitä jos tää onkin vähän bullshittia? Mitä jos tää onkin bullshittia? Mitä jos tää onkin bullshittia? Mitä jos tää onkin bullshittia? Sitten mulla on ollut se tosi kova filtteri päällä. Se voi olla hyvin mahdollista, että se on liiankin kova filtteri ollut päällä. Tai voi olla, että se on liian löysä filtteri. Mutta kuitenkin se fiilis on ollut, että jossain on sitä niin kuin totuutta. Ja on tullut niin kova setti, että oikeasti niin kuin mä uskon jo siihen, että ihan fyysisiä olentoja on olemassa, fyysisiä avaruusolentoja, ne on todistettu. Sitten kun puhutaan multidimensionaalisista olennoista, niin niitä on vähän vaikeampi todistaa, jos et saa, niin vaikka et saa kuvaa niistä tai videoa tai muuta. Ja se, että on puhuttu siitä, että maapallo on ollut semmoisessa karanteenissa, että me ei olla rotuna vielä oltu valmiita siihen, koska se aiheuttaisi niin ison paniikin ja pelon sitten meille, koska meillä on totuttu se meidän normaaliin fyysiseen ihmiselmään ja niin totuttu siihen kaavaan ja siihen, mikä meillä on annettu. Mutta se, että kun tämä onkin paljon isompaa, niin mitä sitten? Se, että tämä on tämä uusi aika on alkamassa ja me ollaan niitä, jotka on luomassa sitä uutta aikaa. Ja me ollaan niinku startattu tämä meidän juttu niinku täältä planeetalta.
Me ollaan niinku tehty sinne sellainen uusi startti meille. Et tästä se kaikki lähti, mistä mennään eteenpäin johonkin. Vaikka voidaan puhua entistä elämistä ja muista. Mutta se, että me ollaan niinku tehty sellainen nolla startti täältä, meillä ei ole muistia niistä entistä elämistä. Sillä on ehkä joku tarkoitus. Ja se, mitä tällä video, tällä kanavalla uuden ajan medialla, mitä me voidaan tulla kertoa, niin se on, tiedätkö mä sanon, niin sitä on ainakin 100 tuntia sitä materiaalia. Ja se, että me voidaan tehdä tämä suomeksi, niin se on hieno asia. Koska englanniksi löytyy tosi paljon materiaalia, kaikki osaa englantia, osaa, mutta se on aina kivempi kuulla sillä omalla kielellä. Varsinkin, kun se on niin kuin sen tiivis paketti, mikä on monesti eri lähteestä. Jos otetaan vaikka toi kaukokatselu, remote viewing, se on yksi mielenkiintoinen aihe, mistä mä voisin tehdä videon. Eli näitä videoloideja tulee olemaan, missä sitten on niin kuin sellainen luento omaisesti kerrotaan näistä asioista, tiivistetty pakkaus ja sitten näytän ehkä jotain videoklippejä ja vuoteja. Ja tälleen niin kuin tämä videoloidi ykkönen oli vähän semmoinen niin kuin pinnan kokeilu siitä asiasta, että kokeillaan vähän sitä, laitetaan niin kuin käsi vähän sinne veteen silleen, että vähän sormet uppoo. Niin tää oli vähän semmoinen startti siihen ja siitä tuli jännää palautetta ja tuli muutamia lahjoituksia, jotka on lahjoittanut. Ja jatkossa on tarkoitus se, että me luodaan semmoista isoa yhteisöä. Sä voit tukea kahdella eri tavalla tai niin kuin, sä voit tukea sillä tavalla, että okei, se, että sä katot näitä videoja ja tietoa, tykkäät videoista ja tälleen, niin se henkilökohtaisesti tuet tätä toimintaa. Sitten toinen on se, että sä voit totta kai rahallisesti tukea meidän toimintaa, että me voidaan niin kuin, tehdä visuaalisempia videoita, hienompia videoita, parempaa äänenlaatua, parempaa editointia, järjestää jotain reissuja, matkoja, kokouksia, jonkinlaista isompaa yhteistyötä. Työtoimintaa, että me saataisiin tästä paljon isompi juttu. Niin siihen aina rahoitus auttaa ja tälleen näin. Ja sitten myös yksi tapa sitten auttaa se, että on mukana tässä itse, että jos osaa vaikka editoida videoita, jos osaa kerätä informaatiota ja on kiinnostunut näitä ja on tehnyt jonkinlaisia videoita, niin se, että tämä olisi tarkoitus semmoinen, että olisi myös muita tekemässä tätä, koska se olisi hienoa. Ja että meillä olisi joku porukka, joku yhteisö, minkä me voitaisiin käydä kokouksia ja katsoa, että minkälaista niin kuin, sisältöä me tuotetaan, että se olisi kaikki semmoista samalla tavalla teemotettua, niin se olisi hieno. Ja tässä on tosiaan näkyy tässä tämä tausta keskellä, niin se on täysin modattu Windowsin työpöytä. Tuo näkyy meidän sijainti, niin kuin näkyy tuossa toi. Ja tämä oli tämmöinen pieni esittely nyt tähän kanavaan ja tähän toimintaan. Ja teille, jotka olette tukemassa rahallisesti tätä, niin teillä on tulossa bonussisältöä. Jos lahjoittaa 5€ kuukaudessa, eli toi Patreon on nyt tulossa, jollei se ole jo siellä. Mä laitan sinne infot mun kanavalle jossain vaiheessa, niin mitä sä pystyt lahjoittamaan. Tällä hetkellä pystyy tilille laittaa ja muuta, mutta sitten kun se Patreon tulee, niin sinne pystyy lahjoittamaan. Niin jos lahjoittaa 5€, niin pääsee meidän uuden ajan Virit-yhteisöön sellaisen Facebook-ryhmään, joka on tarkoitettu vain näille, jotka oikeasti tosissaan näistä asioista, jotka on kiinnostuneita. Ja siellä me voidaan yhdistäytyä, me voidaan miettiä asiat, me voidaan käydä videochatteja ja tämmöisiä. Ja jonkinlaisia kokouksia, jos haluatte auttaa näissä jutuissa kautta jakaa ihan hyviä videoita ja käydä keskustelua vapaasti ilman, että siellä on mitään muuta. Että siellä on mitään semmoisia henkilöä, mitkä olisivat jotenkin negatiivisia, trollaista ja muuta, niin se 5€ on semmoinen hyvä juttu sit siihen, että siellä ei siitä jää pois ne ihmiset, mitkä ei oikeasti ole tosissaan näistä asioista. Ja sitten jos lahjoittaa enemmän, esimerkiksi 10€, niin sitten pääsee erilaisiin bonussisältöihin sitten käsiksi. Mulla on sellainen sivusto kuin uuden ajan Virit, ja se on vireillä. Ja Viri on latinaa, joka tarkoittaa ihmistä, eli uuden ajan ihmiset. Ja mä oon tosiaan tehnyt semmoista aika eeppistä sivustoa meille, jotka näistä on kiinnostuneita. Sinne tulee nämä videot, sitten sinne tulee lahjoittajille bonusmateriaalia, jotain ehkä videoista ja pois jätetty juttuja tai syventäviä juttuja, muita videoita, mitkä ei välttämättä tule kanavalle tai tulee myöhemmin kanavalle, ehkä kuukauden jäljestä jotain. Että aina, niin kuin aina semmoista ekstra materiaalia, mitä saa ihan niin kuin sitten ilmaiseksi siihen kylkeäisenä, jos lahjoittaa.
Ja sitten siellä on kaikkea muutakin jännää. Mä, itse asiassa mä en halua kertoa kaikkea, mutta siellä on tosi paljon tämmöistä bonusjuttua. Ja tämmöistä vähän salaista juttua. Mä en voi tässä kertoa kaikkea. Ja nyt on tulossa lisää. Mä koko ajan listaa, mitä mä voisin teille tehdä lisää sinne ja muuta. Mä haluaisin semmoisen eeppisen. Se, että jos sä lahjoitat jotain, niin sä saat myös itselleen jotain. Niin mun mielestä se on se hieno juttu. Hieno juttu tässä. Ja se Patreon tulee olemaan sitten se yksi alusta, että pystyy olemaan kuukausilahjoittajana, koska silloin pystyy jatkaa tätä toimintaa paljon paremmin ja eeppisemmällä tasolla, jos on sitä rahoitusta. Ja jos sitä on enemmän, niin sit pystyy myös palkkaamaan henkilökuntaa tähän. Ja tälleen, tällä hetkellä se lähtee nyt tälleen, että tehdään ilmaiseksi videoita. Ja nämä ilmaiset perusvideot, mutta sitten myös pääsee sisältöön salaisiin kanavointeihin tai tämmöisiin sitten. Ja pystyy vaikuttamaan tämän sivuston sisältöön. Et jos lahjoittaa yli 50 euroa, niin on mahdollista saada esimerkiksi videon loppuun 30 sekunnin oma mainos sitten. Ja sitten sinne uuden ajan virit sivustolle mainos. Että tälleen. Ja ehkä jotain muitakin bonuksia. Mä haluan nyt yhdistää samalla tähän. Yhdistäyty kaikkien tuottajien kanssa, jotka tuottaa yliluonnollisia rajatiedon materiaalia. Kaikki ultrat ja kaikki mahdolliset, mitä löytyy, tiedätkö? Että vähän nyt on vielä vaiheesta, että mitä, kun iso juttu tästä tekisi. Mutta se, että mä haluan yhdistyä ainakin näiden, jos se muuta, niin että sillä, että jokainen heittää sitten toisen bannerin omalle sivustolle tai sinne linkkeihin. Niin kuin mulla on Paranormal Blogissa useat linkki monille sivustolle, sitten siellä on linkki mun sivustolle sinne. Että jonkinlaista yhdistäytymistä olisi kiva saada näitä Avert-datat ja Paranormal Investigations ja Ghost Investigations, mikä GIF ja eli Ghost Investigations Finland ja nää, ja sitten ultrat ja kaikki niinku yhteen jotenkin saman asian puolesta. Että siihen pitäisi ehkä tähän joku isompi sivusto, missä olisi silleen niinku jaoteltu ehkä, mä en tiedä. Mutta tää on nyt vähän sitten ehkä muutaman vuoden päästä oleva tavoite. Mutta joka tapauksessa me nyt voidaan luoda yhteyksiä ja tällä voidaan kehittää tätä samaa tavoitetta eteenpäin. Se, että me luodaan sinne isompi verkosto, mikä on sitten jotenkin järkevästi jaoteltu. Että siellä on, sä voit sieltä hakea suoraan niinku kanavoinnit. Tai sitten sä voit hakea sieltä niinku avaruusolennot, kummitukset, tälleen. Ja sitten siellä on suoraan niinku, et jotenkin jännästi, että okei, tää on niinku ultran tuottama matsku tää. Ja sitten tää on niinku uudelleen virien tuottama matsku. Sitten tää on Paranormal Blogin matsku ja tälleen. Mutta ne on kaikki niinku jotenkin semmosen yhden niinku kirjaston alla. Ja siinä olisi tarkoitus sit listata myös näitä henkilöitä, mitkä kertoo näistä. Silleen ihan nimilista sinne ja sitten vähän pieni kuva sitä henkilöstä. Okei, David Wilcock, kova tutkija, ja suomalaiset tutkijat, amerikkalaiset, kaikki sinne. Ja sitten nämä astronautit, mitkä uskoo, että avaruudessa on elämää, niin sitten listaa, että okei, tämä astronautti uskoo, ja niin edespäin, ja ne on kertonut näin. Niin semmoista listausta, että, niinku, että sieltä näkee, että kuinka iso se verkosto oikeasti on. Että se ei ole vain silleen, että muutamat hörhet heittää jotain settiä, vaan sen takia, että ne haluaa huomioon. Mikä monesti, kun ihmiset tutustuu tähän materiaaliin, niin ne saattaa, niin eka ajatus saattaa olla se. Mutta se, että se rabbit hole on sen verran syvä. Ja mun oli tarkoitus tuossa alussa kysyä, että onko teidän mielestä, onko teidän sellainen fiilis, että maailmassa on salattu materiaali, mitä meille kaikille ei kerrota. Mikä jostain syystä jätetään pois sieltä mainstream-mediasta, niin onko loppupeleissä? Kyllä noista ufoista muistakin kerrotaan, niin kun väliin tulee Ilta-Sanomia juttuja ja muuta, mutta aika harvasti se, että semmoista isompaa ryhmittymää vielä ei ole, niin se meidän pitää tehdä. Se on osa sitä, niin kuin, osa sitä tiedon julkituomista. Ja mä ainakin henkilökohtaisesti odotan sitä, että mä pääsen avaruusalukseen kameran kanssa kuvaa sieltä ikkunasta, kun noustaan ylös ja mennään toisen planeetalle ja sitten mennään johonkin Egyptiin pyramideet siikaa ja tälleen. Tähän asti se ei ollut kauhean mahdollista. Ja mä en tiedä, onko mä ole se eka, joka sen toteuttaa, mutta sitten siinä vaiheessa, kun se on mahdollista, niin sitten lähdetään tekemään. Sitä vaihetta enemmän pitää startata tämä asia. Nyt me ollaan startattu. Tervetuloa uuden ajan medialle. Tervetuloa uuden salaisen, salatun, entis, ennen salatun tiedon pariin suomeksi.
kovia videoita, kovia meditaatioseikkailu, interaktiivisia seikkailu. Täällä on yksi kanava, yksi video, interaktiivinen seikkailu. Ja kaikenlaista. Voitte ehdottaa myös tänne, mistä aiheesta olisi kiva kuulla matskuu. Ja tälleen. Pistäkää kanava tilaukseen, tykätkää videosta. Lahjoittakaa, jos haluatte lahjoittaa, niin todellakin tosi hieno juttu. Päästään nämä asiat ja näin eteenpäin. Ja pääsette asioissa sitten myös käsiksi siihen bonusmateriaaliin. Ja tälleen. Udean Virit-kanava, eiku toi sivusto tosiaan tulee lähiaikoina. Ja siihenkin olisi hieno saada tukea, että me saatais toi domaini ja verkkotila maksettua siitä. Mä oon nyt Wixin kautta tehnyt sitä, ja se maksaa nyt noikseen 10 kuukaudessa. Eli 120, että saa sen domainin ja verkkopalvelun sitten vuodeksi. Siinä on jotain lisäominaisuuksia, jos haluaa vähän hooseamman, se on niin kuin toi SEO-päivitykset ja muut sinne paremmin, niin sitten vähän saa kalliimpaa. Ja kautta, jos se nyt tekee jotain verkkokauppaa ja muuta, mikä on se mun unelma tulevaisuudessa tehdä myös. Että voidaan myydä sitten jotain meditaatiopeittoja, tyynyjä, jotain alienihuppareita tai avaruusystävät huppareita. Tehdä omaa merchandisea, kaikkea tällaista, uuden ajan mediat, paitoja. Ehkä ne tulee myös sitten, jos lähdette yli 50 euroa, niin, tai yli 60 euroa. Mä en tiedä, miten ne tasot menee, mutta siellä on ne tasot. Mä en saa vielä kertoa niistä tasoista. Mutta niin, siis niihin tulee se T-paita ehkä johonkin, koska mä haluan kokea niitä lisäbonusmateriaalia jollekin. Isommille lahjoittajille sitten, niin, ja siellä on ne tasot. Mutta joo, nähän tulee yli videolla. Vesa Aijala kuittaa. Tervetuloa Uuden ajan medialle. Ja jos haluatte, niin tervetuloa Uuden ajan viriksi. Tää oli tässä. Palaillaan tulevilla videoilla ja olkaa mukana auttamassa. Tärkeitä asiaa. Kiitos. Moi. Ja olisi kiva saada parempi webbikamera myös. Tai parempi kamera. Se on tulevaisuuden juttu myös. Mun pitää tehdä sellainen lista vähän niinku. Tiettymään rahoituksia tulee, niin aina sitten päästään tasoissa eteenpäin myös näissä videon laadussa. Moi ja kiitos, jotka viimeksi lahjoitti ennen tätä kanavaa jo, kun mä tein videoloinnin ykkösen, mä pyysin sen lahjoituksia. Kiitos kaikille, jotka lahjoititte. Kiitos Tomille ja kiitos teille muutamalle muulle, jotka lahjoitti silloin. Kiitos, moi. Nauttikaa elämästä.